Ymmärsinkö mä oikein, että teidän Raamatussa puhuttiin, että kello 9 Jeesus ristiinnaulittiin? Kas ma kuulsin õigesti, et teie piiblis oli kirjas, et Jeesus löödi risti kell 9? Onko se 9? On 9. Tässä nähdään, kuinka Raamattua käännetään. Psalm 25. Tässä on nyt tämmöinen hyvä kohta, että tässä se Raamatun teksti on taivutettu meidän länsimaiseen ajatteluun. Ei siellä niin lue. Ja siin on taas hea näide sellest, kuidas see piibli tõlge ja tekst on tahetud tuua just kui meie läänemaisesse mõtlemisse ja ajakäsitlusse. Mä toistan yhden asian, mitä mä oon täällä painottanut. Et seal algselt ei ole nii kirjas ja ma kinnitan ja kordan ühte asja, mida ma olen siin rõhutanud. Muistakaa. Pidage meeles. Juutalaisten ajan lasku, siis päivän tuntien lasku on erilainen kuin meillä. Juutide siis päev ja tundide arvestamine on teistsugune kui meil. Juutalaisilla aletaan laskemaan päivää aamukello 6, kun aurinko nousee. Juutidel hakkab päev pihta siis hommikul kell 6, kui päike tõuseb. Siis se vuorokausi vaihtuu niillä silloin, kun meillä on kello 18. Siis nende päev vahetub siis, kui meil on kell 18.00. Ensin alkaa yö ja se jaetaan 12 tuntia. Ja siis hakkab öö, mis on 12 tundi. Sitten alkaa aamu 6 päivä ja se jaetaan 12 tuntia. Ja siis hakkab hommikul päev, mis jagatakse ka 12 tundi. Ja sen takia tässä alkutekstissä sanotaan, että 3. hetkellä. Ja algtekstis on öeldud siis 3. hetkel. Ei siis ei 9. hetkellä, vaan 3. hetkellä. Ja mitte 9. hetkel, vaid siis 3. hetkel. No mitä hyötyä tämmöisestä on tietää tämmöinen asia? No mis kasu on sellisest asjast, että mä siukest asja tean? Kun te laskette. Kui te loette. Että mikä on se 3. päivä, jolloin Jeesus nousee ylös? Kui te loete seda, että no mis päev on se 3. päev, kui Jeesus surnust üles tõuseb? Teidän pitää alkaa laskea siitä kello 18, iltakello 18 ne päivät. Siis peab esiteks hakkama lugema sellest õhtul kella 18, peab hakkama neid päevi lugema. Ja sitten kun siellä sanotaan 3. päivänä, ja se ei tarkoita 3 päivän kuluttua, kun se 3. päivä alkaa siinä aikana. Siis kui piiblis on kirjas, et ja 3. päeval, siis see ei tähenda, et 3 päeva pärast, vaid see tähendab siis, kui 3. päev algab. Ja kun näin ajattelette sen juutalaisittain, niin täällä ei ole mitään semmoista ristiriitaa, mutta jos ajattelette eestiläisittain, niin jo on ongelma vääntää. Ja kui te niimoodi mõtlete sel viisil juudi kombel, siis te avastate, et siin ei ole mingisugust probleemi omavahel vastuolusid, aga kui te mõtlete nagu lääne inimene, siis tekib siin väike kahtlus. Siis juutalaisen ajanlaskun noin 2. ja 3. tunnilla ne kulkuen lähti kulkemaan sinne ristiinnaulitsemispaikalle. Ja siis juutide ajaarvestuse järgi nagu 2. või 3. tunnil nad hakkasid liikuma sinna ristilöömise kohale. Meidän ajanlaskuun ne lähti kello 8 ja 9 välillä aamulla sinne menemään. Siis meie nii-öelda ajaarvamise järgi nad läksid kuskil 8 või 9 hommikul. Siinä kannettiin sitä syytettä. Seal oli se silt. Siinä oli mukana se kuoleman tarkkailija, se joka oli vastuussa oleva sotilashenkilö tästä. Seal oli siis se vastutav sõdur, kes oli justkui se surmatunnistaja. Siinä oli mukana sen juutalaisen oikeuden Sanhedrinin edustaja. Temal olid kaasas siis selle juutide kohtu nii-öelda esindajad. Ja syytetyt itse kantoivat ristiänsä. Ja syyalused ise tassisid oma riste. Mutta se ei ollut tommonen se risti. Aga see ei olnud mitte selline rist. Kaikkein vanhimmat kuvat ja lähteet, mitä meillä on käytössä tutkimuksessa. Kõige vanemad pildid ja allikad, mis meil uurijatel on kasutada. Ne kertovat, että se ristin ne naulittiin tämmöiselle T-ristille. Siis need väidavad seda, et see rist oli selline T-tähekujuline. Se tuo yläsakara puuttuu, se oli vain T-risti. Et see ülemine ots on puudu. Ja nytten
kun nämä rangaistut kantovat sitä ristiä, niin ei ne kantanut tätä T-ristiä mukana. Ja kui need süüalused kandsid oma risti, nad ei kandnud mitte seda T-kujulist risti enda kaasas, Ne kantoi vaan sitä poikkipuuta. vaid ainult seda põikpuud. Ja se johtui siitä. Ja see oli sellepärast. Sillä naulittiin paljon ihmisiä ristille. Seal löödi risti väga palju inimesi. Ja sillä oli puuta vähän. Ja puitu oli vähe. Ja sen takia, kun sinne mentiin kaupungin muurista, portista kaupungin ulkopuolelle, Ja kui sinna minema hakati, siis linna müüridest nii-öelda välja, sealt väravast välja. tässä on portti, Siin on värav. täältä tullaan kaupungista, Sealt linnatee tuleb sealt linnast välja. tästä lähtee se tie, Siit läheb see tee sinna Kolgatale. niin ne ristiin naulattiin tähän tien niin kuin reunalle, tuohon muutaman metrin päähän tästä tiestä. Ja siis need inimesed löödigi risti ainult mõni meeter sellest teest eemal. Ja ne paalut, mihin se poikkipuu sitten lyötiin, ne oli siellä valmiina jo. Ja need postid, kuhu see põiklatt siis löödi, need postid olid juba seal valmis seismas. Ja ne kantovat sitä poikkipuuta. Ja nad kandsid seda põikpuud. Sitten ne tuotiin sen valmiin paalun luokse, mikä tässä oli. Siis nad toodi selle valmis posti juurde, mis seal seisis. Ja se lyötiin siihen se ristiinnaulittu. Ja see risti löömine toimus sinna. Sitä ei laitettu tuonne korkealle kalliolle ja mäelle, niin kuin meillä runoilijat on sen keksinyt. Nii nagu meil kunstnikud ja luuletajad seda on kirjutanud, siis see risti löömine ei toimunud kuhugi mäe otsa. Ne oli tässä tien vierellä. See oli siinsamas tee ääres. Sitä voi olla monta kilometriä siinä, niin kuin se juutalainen pappisruhtinas laittoi. Ja see tee võis olla mõni kilomeeter sinna selle ristipuuni. Tiedättekö miksi? Kas teate miks? Siinä oli syynsä. Sellel oli oma põhjus. Nämä ristiinnaulitut, ne olivat pelote muille ihmisille. Need risti löödud, nad olid hirmutamiseks teistele inimestele. Ja ne oli laitettu tähän tien, kun tuossa menee tien, niin ne oli tässä tien reunassa aika lähellä siinä. Ja nad olid pandud siia tee äärde üsna lähedale. Ne oli noin 2 metrin korkeudessa. Kusagil 2 meetri kõrgusel. Siis se pää. Siis pea oli 2 meetri kõrgusel. Ja ne oli siinä sen takia, että kaikki ohikulkijat, siis tavalliset ihmiset, jotka siinä kulki, ne tuli ja ne näki niitä, niin ne sai pilkata niitä. Ja see oli sellepärast, et need kõik, kes sealt mööda kõndisid ja neid nägid, nad said neid siis pilgata. Sylkeä, se oli halveksittavin tapa, oli sylkeä toista kasvoihin. Ja kõige hullem selline pahakspanu viis oli siis sülitamine teisele näkku. Ne sai lyödä. Nad võisid neid lüüa, jotta se kidutus ja häpeä olisi maksimaalinen. et see valu ja häbi oleks maksimaalne. Ja nyt nämä ristiinnaulitut kantoi sitä omaa poikkipuuta. Ja nüüd need surmamõistetud kandsid ise oma seda põikpuud. Ja kun me tiedetään, Ja kui me teame, että Jeesus oli saanut 3-kertaisen ruoskaiskuannoksen, käännäpä hyvin, et Jeesus oli saanud 3-kordse portsu siis selle rooga peksmise, nii-öelda sellise portsu. siis se yksi ruoskimisannos oli 39 ruoskan iskua. Siis üks see roo piitsaga piitsutamise kord oli 39 lööki. Ja se lyöntiin semmoisella raipalla, jossa oli tommonen pieni kahva, mistä pidettiin kiinni. Ja seda löödi siis siukse piitsaga, millel oli väike vars, kus hoiti kinni. Ja siitä lähti 3 Ja nahkavitsaa. sealt läksid 3 nahknööri. Ja näihin nööreihin oli laitettu aina jonkun matkan päähän tommosia niinku metallipaloja, semmoisia teräviä metallipaloja oli niinku sidottu siihen kiinni. Ja siis nende nahkrihmade külge oli nagu iga sentimeetri tagant oli pandud selliseid teravaid metallitükke. Tämä oli ihan virallinen tapa toimia. Ja see oli täiesti seaduslik viis. Ja
Historiankirjoista tiedetään, että yhteen ruoskimisannoksen saattoi jo mies kuolla. Ja ajaloolased teavad, et juba selle ühe peksmise korraga võis mees tegelikult surra. Mutta sotilaat joutuivat olemaan tarkkoja. Aga need sõdurid olid targad. Kun joku oli tuomittu ristille, Kui keegi oli mõistetud ristile, niiden piti pitää huoli, että se ei kuole ennen kuin se naulitseminen tapahtuu. siis nad olid targad ja nad pidid hoolitsema selle eest, et ta ei sureks enne, kui ta jõuab ristile. Jeesuksen on täytynyt olla fyysisesti myös äärettömän vahva. Jeesus oli ilmselt ka füüsiliselt tohutult heas vormis. Kun hän kesti 3 kertaa 39 raipaniskua. Kui ta kannatas ära 3 korda 39 piitsahoopi. Ja sitten se muu kidutus päälle. Ja siis veel see okas kroon. Ne kruunut, piikkikruunut. Need teravad okkad. Ja ne oli semmoisessa vankityrmässä, se oli siis semmoinen kaivo. Ja siis nad olid sellises nagu kaevus, nagu vangikongis. Sitten hänelle laitetaan tämä poikkipuu. Siis talle pannakse veel see põikpuu õlgadele. Sitten hän lähtee siinä kulkuessa menemään kohti Kolkataa. Ja siis ta kõnnib mööda seda teed Kolgata poole. Ja ne huomaa sen, että Jeesus ei jaksa, se kaatuu sen puun alle. Ja nad märkasid seda, et Jeesus ei jaksanud enam, vaid ta kukkus ja väsis selle puu all. Niin ne ottaa sieltä vaan jonkun miehen Simon Kyreneläisen. Ja nad võtavad sealt lihtsalt ühe mehe Siimona Kyreenesest. Työntävät hänet siihen, että kanna sinä tuo. Ja lükkavad ta sinna stseeni ja ütlevad, et nüüd sina tassid tema seda puud. Miksi? Miks? Joo. Jeesus ei saa kuolla ennen ristiinnaulitsemista. Täitsa õige vastus, et Jeesus ei tohtinud surra enne, kui ta jõuab ristille. Mutta mä pyydän nyt anteeksi, että ne kaikki kauniit maalat, taulut ja laulut ja runot ja kaikki ja ne ristit, nyt ne murenee teidän silmissä pois. Ma palun nüüd vabandust, aga et need kõik kaunid maalid ja see Kolgata mägi ja kõik need laulud, mis sellest on, et need nüüd murenevad lihtsalt teie jaoks katki. Eikä hän ollutkaan tuolla jossakin Kolkatalla. Ei olnud kusagil kõrgel Kolgatal. Se oli näin, tuosta näin korkea se Kolkata siinä kohti niin kuin maksimissaan. Siinä. Maksimaalselt nii kõrge oli see Kolgata. Ja tästä tulee karu. Tästä tulee rumempi ja karumpi vielä tästä jutusta. Sellest tuleb veel kurvem ja veel koledam pilt. Mutta tästä tulee myös todempi. Aga Tämä on tosi. Tämä istuu todellisuuteen. Aga sellest saab tõeline pilt, sest see on tõeline. Simon Kyreneläiseen, oletteko törmänneet Raamatussa tämän jälkeen? Kas olete kohtunud ka Simonaga veel Piiblis peale seda sündmust, selle Kürenee Simonaga? Lukekaapa Markus 15:21. Võtame Markuse evangeeliumi 15 ja 21. Ja nad sundisid üht möödujat maalt linna tulevat Kyreene Simonat, Aleksandrose ja Rufuse isa, kandma tema risti. Me haluan nyt puuttua yhteen pikku juttuun, jotka ovat isoja juttuja jälleen Raamatussa. Tahan nüüd puudutada ühte väikest asja, mis Piiblis on tohutult suur asi. Missä se oli Rufuksen ja Miten se sanoo? Aleksandrose ja Rufuse isä. Niin, Aleksandrose ja Rufuksen isä. Hei, ajatelkaa, putsakkaapa vähän. Mõelge nüüd korraks. Markus. Pietarin opetuslapsi ja kaveri. Peetruse jünger ja sõber. Kirjoittaa Pietarin kertomana evankeliumi. Tämä on niin kuin Pietarin evankeliumi, tämä Markuksen evankeliumi. See Markuse evangeelium on justkui Peetruse evangeelium, sest Markus kirjutab üles selle, mida Peetrus räägib. Ja Pietari kertoo, mitä tapahtui, kun Jeesus naulittiin ristille. Ja Peetrus siin jutustab, et mis juhtus, kui Jeesus löödi risti, et mis siis toimus. Markus kirjoittaa sitä. Markus, kelle evangeeliumis on, tema kirjutab seda. Ja sitten sanoo,
Simon Kyreneläinen otettiin kantamaan Jeesuksen ristiä, sitä parroa. Ja ta ütleb, et Küreene Siimon pandi kandma Jeesuse risti. Ja sitten hän mainitsee tämän Simonin 2 poikaa. Ja siis ta mainib ära ka Siimona 2 poega. Miksi? Miks? Miksi se mainitsee nämä 2 poikaa? Miks ta peab ära mainima need 2 poega? Koska Sellepärast, et se, kenelle hän kirjoittaa tätä evankeliumin kirjettä ensimmäiseksi, see, kellele ta kirjutab seda evangeeliumi, ja see on evangeelium, mis kirjutati kõige varem, sille alkuseurakunnalle, sellele algkogudusele, ne tunsi Aleksandrin ja Rufuksen. nemad tundsid neid poisse, Aleksandrost ja Rufust. Minä olin viime toukokuussa Kylpylässä Leevi Reinarun Joelin isän kanssa. Tuleb välja, et Ilka oli siis viimati maikuus, oli Leevi Reinaruga siis ujulas või spaas. Leevi Reinaruga, kes on siis Joel Reinaru isa. Miksi mä mainitsen Joelin? Miks ta mainib ära Joeli? Kun te tunnette Joelin. Sest te vist tunnete mind. No kyllä te tunnette Leevikin, mutta siis kun Joel on koko ajan läsnä tässä Ilmselt te tunneksite ära ka Leevi, aga kuna Joel on kogu aeg teie jaoks nähtav. Tämän takia Markus kirjoittaa sinne, että Simon, se näiden poikien isä. Sellepärast Markus kirjutabki, et Siimon, kes on siis nende poiste isa. Ja katsokaapa, mitä Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeen luvussa 16, jakeessa 13. Ja vaatame, mitä Paulus kirjutab kirjas roomlastele. Se on luku 16 ja jae 13. Peatükk 16 ja salm 13. Kiri roomlastele, peatükk 16 ja salm 13. Tervitage issandas valitu Rufust ja tema ema, kes on ka minu emaks olnud. Kenelle lähetetään terveisiä Roomalla? Kellele Paulus saadab terviseid seal Roomas? Rufukselle. Rufusele. Tämän Simonin perheessä tapahtui jotain tämän tapahtuman jälkeen niin valtavaa, että hänen poikansa tuli tunnetuksi ja merkittäviksi henkilöiksi alkuseuran parissa ja toinen meni Roomaan saakka. Selle Siimona peres juhtus sellel hetkel midagi nii pöördelist, et tema perekonnast saab väga tuntud ja tema poegadest saavad väga tuntud tegelased siis algkoguduse jaoks Jeruusalemmast kuni Roomani.